saaneiden ihmisten esiin. Se oli ottaa tämän maskin hetkeksi pois. On tässä sen verran kauempana joukko ilmassa, mutta tällainen tämä aika nyt on. Että varsinkin kun me tullaan eri puolilta Suomea, täällä on koko se puoluejohto ja ryhmäjohtoa paikalla ja meidän virkailijaväkeä tullaan eri puolilta, niin se miksi näitä mekin käytetään, myöskin se, ettei me tarkoiteta teitä, koska Jyväskylässä ja Keski-Suomessahan tilanne on koko ajan hyvä, mutta tämä on sitä, että pidetään huolta toinen toisistamme. Ja mitä tähän koronaan tulee, niin haluaisin antaa täälläkin iso kiitoksen suomalaisille, teille, meille kaikille siitä, että keväällä ja kesällä niin ensimmäinen aalto hoidettiin niin hienosti. Suomalaiset tämän taudin osalta säilyi tosi pienin vaurioin ja mä oon ihan varma, että jos nyt tehdään oikeita asioita, niin me pystytään Suomessa, tai itse korona, hoitamaan tänäkin, tai tässä syksyllä, kun tämä toinen aalto nyt pyörii maailmalla. Ja siitä mä olen nyt lähetellyt siis rakentavia terveisiä, ei räksyttäviä, vaan rakentavia terveisiä hallitukselle. Et hoitakaa nyt nämä asiat kuntoon. Yksi, ne jotka kun tulee matkustajajoukoa ulkomailta, niin he eivät saa tuoda tautia Suomeen, vaan rajoille joka puolelle kontrolli, testaukset, karanteeni tarvittaessa tai hoito, jos on sairas. Mulla on ihan vaikea käsittää sitä, että esimerkiksi kotikaupunkiin Turkuun tuli taas lentokone ja mukana oli koronaa. Niin hallitus tämä asia kuntoon. Sitten toinen asia, nämä testaukset. Niin se on aivan oleellinen osa, että jokainen ihminen ja varsinkin, jos olet terveydenhuollon henkilökuntaa tai riskiryhmiä, niin jos on oireita, niin pääsee heti testeihin ja saa sen testituloksen nopeasti. Ja meillä on mahdollisuus hoitaa tämä nopeasti, kun tehdään yhteistyötä yksityissektorin kanssa. Heillä on kapasiteettia ja he on luvanneet, että se hoidetaan myöskin samaan hintaan tai jopa halvemmalla kuin mitä julkinen sektori se tekee. Et ei ole kyse nyt mistään ihme bisneksestä, vaan siitä, että suomalaiset pääsee testeihin. Hyvä hallitus, hoitakaa tämä asia kuntoon. Eli nämä on käytännön asioita, jotka pitää vaan niin kuin hoitaa. Et se, miksi meillä on ollut isompi huoli, on se, että nyt tällä hetkellä, että mitä nämä muut vaikutukset on. Meillä on nyt jo yli 400 000 työtöntä Suomessa ja lomautettuja itse asiassa Jyväskylän kaupungin verran ihmisiä. 137 000 ihmistä. Ja jos tämä kriisi maailmalla jatkuu niin kuin se jatkuu, niin se tarkoittaa sitä, että suomalainen vientiteollisuus, suomalaiset yritykset on entistä suuremmissa vaikeuksissa. Ja se voi tarkoittaa lisää lomautettuja, lisää irtisanottuja konkursseja. Ja nyt ei voi seistä tumput suorana ja istua käsien päällä hallituksessa, vaan pitää tehdä niitä toimia, millä ne ihmisten työpaikat säilytetään, pelastetaan. Koska ne on ihmisten työpaikkoja, ne on perheen isien, perheen äitien, tai nuoren, joka on saanut ensimmäisen työpaikan, tai ikääntyneemmän ihmisen, joka on vielä työelämässä. Se on heidän työpaikkoja, siksi minä paasaan näistä työllisyystoimista. Ja kun sitten on mahdollisimman moni töissä ja ne työpaikat säilyy, niin meillä on verotuloja, millä me voidaan huolehtia teidän eli ihmisten palveluista. Varhaiskasvatuksesta, terveyskeskuksista ja niistä vanhusten palveluista. Siksi me puhumme työllisyystoimista. Koska ne on ihmisten työpaikkoja, ihmisten toimeentuloa ja niillä kustannetaan ihmisten palveluja. Mutta muun muassa näistä asioista me puhutaan tänään täällä Jyväskylässä, kun me pidetään tätä meidän kesäkokousta, jolloin tosiaan koko puoluejohto paikalla ja eduskuntaryhmän johto ja tietysti sitten paikallinen kansanedustaja, missä sinuhe siellä ja jyväskyläläisiä keskisuomalaisia poliitikkoja, tulkaa jututtamaan meitä ja jutellaan tässä aurinkoisessa ilmassa. Mulle toi aurinko kertoo sitä, että vaikka tämä on kuinka synkän näköistä tämä koronan keskellä ja näillä työllisyyslukujen keskellä, niin kunhan me vaan tehdään Suomessa oikeita asioita, niin aurinko paistaa tulevaisuudessa. Suomi ja suomalaiset, te pärjäätte aina, me osataan tehdä oikeita asioita, mutta yksi sana vaan, mikä oleellista,
pitää tehdä. Sauli Niinistö sanoi, teot on kauneita puhetta. Kiitos. Päivä. Me mentiin kolmaspäivä Mehiläiseen, otettiin privaatti tutkimus ja sitten sunnuntai-iltana oli jo, että negatiivinen. Joo. Se on niin negatiivinen, että lääkärit sanoivat, että näin negatiivisesti. Joo, siis se on tässä. Se johtui varmaan sen luonteeseen. Meidän 8-vuotiaankin vaikea tajuntoa, että kun tuli negatiivinen tulos, niin se ei olekaan. Niin, se ei olekaan positiivinen asia. Niin. Mutta Trumphan sanoi, hän on... Kyllä kaupunkien pitäisi sinänsä ostaa palvelua, jos ei pystytä muuten